No, kuinka monta lammaspaimen kohdetta Metsähallituksella tänä kesänä on? No niitä taisi olla se 4 kappaletta, jos se paha kysymys. Ja missä kohteissa? No niitä on täällä meillä Isojärvellä. Sitten löytyy Pyhähäkin kansallispuistosta, Kolilta. Ja sitten oli se yksi Kuusamosta. No kuinka monta lammasta on yhteensä näissä kohteissa? Sitä en kyllä osaa sanoa, että täällä on 10 kappaletta ja ne on sen 10-20 on yleensä ne, mikä määrä niitä on. Ja tuleeko lampaat sitten jostain lähilampuroista vai? Joo, yleensä tulee jo, ettei olisi kovin pitkää matkaa. Joo. Ja että se lampuri olisi siinä lähellä myös, että on helppo sitten olla hänen yhteydessä. No montako paimenhakemusta te tänä vuonna saitte? Nyt en tiedä, 1000 kunta, siis niitä oli tosi paljon. Ja kuinka monta sitten otettiin? No näitä on 10 täällä meillä. No mitä näiden paimenten tehtäviin sitten kuuluu? No joka päivä pitäisi käydä tarkistamassa, että lampaat ovat paikalla ja sellaista yleiskunnon seurantaa, että se on se tärkeä. Ja sitten, no nämä on tämmöisiä pieniä lampaita vastahakaritsoja, niin ne tarvii sitä ihmiskontaktia myös jonkun verran. Ja sitten saattaa olla jotain pientä lisäruokintaa, mitä tarvii olla. Jossain kohteessa pitää juottaa, mutta täällä meillä ei tarvitse tehdä sitä. Sitten se on yleistä seurantaa lähinnä. No mitäs vinkkejä sä antaisit nyt, jos joku haluaa tulla tämmöiselle kesäretkelle tänne Isojärven kansallispuistoon? Mm-hmm. Mitä nähtävää täällä on? No toki kannattaa tulla käymään täällä Luutsaaressa, että mennä katsomaan tuota kalapirttiä ja näkee samalla lampaat. Ja sitten toki meillä on täällä tämä Heretyn opastuspiste, niin siihen on kiva tutustua semmoinen vanhaan metsäkämppään. Ja sitten siinä vieressä on myös sitten Lortikan metsäkämppä. Ja siellä tutustuu sitten tähän vanhan ajan metsätöihin. Niin se on mielenkiintoista täällä se historia. Sitten täältä löytyy semmoinen kuin Huhtalan torppa. Se on vähän vanhempaa perua 1800-luvun puolelta, niin tutustuu sitten siihen aikaan sitä kautta. Sitten toki niin kuin ihan yleisesti luonto ja retkeily, niin se on hienoa tällaisessa keskisuomalaisessa kallioita ja järviä ja metsiä ja majoriakin.